Moikka vaan, moi kaikille. Mä oon Krusu 11 tänään uuden videon parissa. Ja mä voin selittää teille katsojille, missä on Rajala. Mähän tein silloin tässä sinne Rajalan perheen. No silloin vähän harmittava asia. Mä lopetin pelaamisen. Mä en silloin vielä sijoittanut niitä asumaan mihinkään. Niin ne tavallaan meni. Mä yritin laittaa niitä vielä, mutta se ei toiminut. Mutta mä oon tehnyt uuden pelin ja sen ja tässä nyt on mä uusi perhe. Mä keksin tän sukunimen vaan josten päästä, koska niin tylsää. Liina, Juhani ja Pekka. Hienot nimet. Sitten joo, näitten sukunimi. Joo. Okei, eli tässä on tää talo, mä tein tän aika vasta. Ja mä yritin tehdä tästä vähän vaaleateemaisemman talon, koska mä oon aina tehnyt niin tummateemaisia. Ja mä sain tästä kyllä yllättävänkin kivan. No niin, hankitaan meille ensiksi kilpikonna, se on nyt asia, mikä mä haluaisin. Kun mennään vahtivan kohdetta, sammutan valon lisää. Lisää vaihtoehtoja, eiku hetkonen. Siis onks tää kallis? Idän kotelo kilpikonna. Se on just kuulee semmoista hengitysääntä, semmoista koska mun koira on nimittäin ihan mun vieressä kiinni. Koska se seuraa. Mä siis sisustin tän talon ja käytin tässä kyllä koodia, tai noista koodia, mikä se on. Mä käytin tässä vaan koodia. Move object on koodi. No niin, meillä on kilppari. Joo. Ja mun koira nyt tossa vielessä on, että jos se haukahtaa tai jotain, niin se on vaan mun koira. Ihan sama. Okei. Okay. Olet hankkinut sinne silloin. Myöhemmin voin mä kyllä, mitä lukee kyllä noista, että mä osaan hoitaa niitä. Jättävän muista. Johani sylissä. Johani sylissä. Voi miten suloinen pikkunyytti tätä piennokaista voisi pitää sylissään tuntikaupalla. Mä voin tuota ihan tuonne laittaa aika noin. Niin se kumminkin pysyi jossakin muistoissa. Ja haluaisiko tuo Pekka lähteä mukaan kauppaan? Olit se omistaja. Mä nelitoveri. How are you? Hemmo. Mä neli. Hemmo. Siis automerkki kyllä. Noin. Valitse omistajani. Kattokaa sitä, kun tää on niinku viittava, kun tää käynti katon. No niin joo, voinko me tästä nyt jo lähteä ajamaan autolla? Eikös tässä pysty painamaan M:stä, niin pääsee tähän kaupunkinäkymään. Sitten etsitään kauppa. Siinä. Mut siinä on myös kauppa. Mä en nyt vielä mene töihin, vaan nyt voi lähteä. Siinä autolla. Se menee. Kattokaa. Siellä se menee. Pekka, hyvä. Ikinä ei voi olla riikaa.
joten... Joo, tänään on sunnuntai ja niin edespäin. Joo, niin edespäin. Kynttilä, ihan kiva idea ostaa. Kumiankkaa, syntyrikot kuulosta esineen. Oikeesti tämän videon kuvaamisestahan ei siis tosiaan tule mitään. Mitenhän pääsinkään Pekan luo? Näinhän mä pääsin Pekan luo. Onko tää kauppa näyttää yllättävänkin hienolta? Pääseekö tänne sisälle? Okei, joo. Joo. Mä oon nyt siis kaupalla ja mä en oikein tiedä mitä... Sitten täällä on tää kahvila. Kuppila, ruokakauppa. Tässä on nää sunat vaihtoehdot, mutta... No niin, omen koira on tässä yhä. Hönkii mun kädelle. Mut en mä tätä lopeta. No, mä katson sitten kun tää video loppuu. Ravintola, liike ja journalismi. Osa 2. Oikeesti. Mä oon koira vaan tökkii mua, mut ihan sama joo, mä nyt yritän tätä. Niin, ryhdyn nyt sinne töihin. Mä haluan 30 tonnia viikossa. Olispa oikeesti semmonen palkka. Joo. Okei. Ootteks se tosissa, että meitä kattoo tätä kukkaa? Eiku, te hakkaatte sitä kukkaa. Nää ajaa kyllä yllättävän nopeeta. No niin, otapa. Silkkotin napottamalla tästä. Siis jos te mietitte, niin missä mun Sims 4 videot on, niin... Tulee kun... Tulee joku semmonen... Hetkonen, menet kotiin ja hanaa. Nyt, no niin hyvä, sä oot kotona. Ja missä on meidän lemmikit? Mitä ne tekee? Mitä? Kuka puras ja miksi puras? Soo. Sinua purastiin. Et ole ihan varma mitä tapahtui kaikki. Hauksista. Eikä tiedän tunteen, kun lemmikki purasee. Mulla ei ole ikinä purassu sille, koska on jäänyt kamalat jäljet siitä, vaan silleen pikkasen leikillä purua. No niin, hygieniaa. Onko sulla kaikki? No sä voisit odotapa. Syö brunsi, täällä brunsi. Syö pika-ateria muroja. Sitten voit tehdä sekin. Syöppikaatteruja. Murot on oikein hyvä. Juhani. Juhani, mä kuulen sun äänen. Syötteekö kovaäänisesti? Ja sit se voit Juhani tässä sitten ihan kohta puolin. Mä en tiedä mikä teillä lemmikit on ja mitä se kissa on. Nyt kissa varmaan järkenee kun... Hillittömän hauskaa. Joo, niin hillittömän hauskaa. No tässä voi ohjaa lemmikkiä. Sehän lukee siis myöskin tässä Sims 3:n levy jutussa. Täällähän lukee siis tosiaan pelaa lemmikeillä. Kyllä, noin siellä lukee.
pestänyt puun. No niin, tota on hirvittävä. Ne puhuu kumijankoista. Niin, tietenkin. Missä näille on tilaa? Eikös tässä parvekkeessa ole semmonen systeemi? Miehän tein semmosen kai. En mä tehnykään. Mä tiedän, mitä mä tekisin siihen, että mä saan tän lemmikkipedin mahtuun tänne sisälle jonnekin. Tää on pieni talo. Varmasti aika moni huomaakin, että tämä talo on aika pieni. Jos me tehdään tähän semmonen lasiveranta. Kyllä te varmaan tiedätte lasiverannat, ne vanhat kunnon. Lasiverannat. Toi ääni, kuunnelkaa. Se on aivan joku niinku koliko tippuu. Miellyttävä ääni sinänsä. Vihdoin! Ai ku... Mulla olikin nyt hyvä plääni. Kaikki tietää niinku varmasti omissa mummoloissa ne hienot lasitetut terassit. Niin, ei nyt kaikissa mummoloissa. Osassa kummiskin. Kun niissä edes sellaiset on, niin katoppa kun minäkin haluan tälle Sims-talolle sellaisen ihanan lasiverran. Ihana fiilis tulee tästä talosta. Mä vaan mietin tätä kattoa nyt. Ja mä en tiedä mikä tässä on, että tämä välkkyysi teet sitä, niin tulee semmonen välkkyvä juttu. Mä en tiedä, tämä on vanha, tämä on aikaansa kokenut. Joten... Mä annan tälle armoa, tälle pelille, että se... Tää nyt saa pitää tämmösiä pikkupukeja. Pahoja pukeja. Ja niin joo, adventtikalenteriakin mielessä on miettinyt. Varmasti suurin osa katsojista siellä ruudun takana tietää mikä on adventti. Adventti on siis semmonen joulujuttu, että niinku oliko se nyt joka viikon sunnuntai. Niinku silleen, että se alkaa 28. päivä. Marraskuuta, eli 28. päivä tätä kuuta. Ja loppuu 24. päivä. Eli siis, tai siis nyt joulukuun joka viikko ennen. Mä saan selittää, mutta kuitenkin. Vähän niinku joulukalenteri, mutta se on vaan joka sunnuntai. Siis mä en ikinä halua semmoista adventtikalenteria ihan niinku muuten vaan, koska... Mä saisin avata ne vaan joka sunnuntai. Mutta joo. Siinäkin mulla on joitakin pieniä pläänejä sen kanssa. Tää
kaikki vaan sen ruuan takia. Et se pikkunen saa ruokaa. Jotenkin niin hassu, että mä vaan tein tätä sen pikkusen tähden. No tietenkin. Tuolla seinä, tuossa. Niin, sinne vaan seinä, joo. Sinne pitäis saada seinä. Vau! Hienoa. No, katsotaanpa nyt, kuinka paljon me ollaan oikeesti sählätty tässä. Mä en... No, mä nyt niin pahasti olla sählitty. Siis oli toi, mä siirsin sitä tuolla. Tietenkin oli joku tyyliin tekijänoikeusjuttu, kun mä vaan hyläilen tuota laulua, joka tässä taustalla soi. No mä siis varmaan tietenkin laitan ne tekijänoikeudelliset jutut, mitä piti laittaa. Ne on aika helppo laittaa. Siis ne oikeesti on tosi helppo laittaa, no niin. Toi näyttää jotenkin siltä, että sitä pelottaa siis tuo. Mut ihan nytten, Juhania pelota. Minkä takia noin koko ajan alkaa? Miks se tykkää kissoista? Nyt ne puhuu hamstereista ja noin. No nyt niillä menee hyvin keskustelu. Ei oo tommoista yhtä kaukua toi keskustelu. Hei. Mä meinasin sen laittaa koiran peseen tiskit. Siivoa. Ai kiva, että tää tyyppi sanoo. Niitten kodissa on kaunis sisustustyyli. Kyllä mä Sims 4:ssäkin osaa sisustaa tosi hienosti, mutta tämähän on 3. Ja... Mikä toi jääni on? Oh. Ei! Jäätelöauto! No! No! Ei! Jäätelöauto! No! Mä silloin jäätelöautoon. Ei jäätelöauto. Oli kiva tuntea. Tää on varmaan semmonen asia, josta mä edes ikinä olen missään kohtaa tehnyt silleen kunnolla. Muuten mä voisin kuvata Sims 3 adventtikalenteria. Mutta siinä on ongelma. Ongelma numero 1. Minulla ei ole lisäosaa Seasons. Eli niinku semmonen vuoden ajat lisää. Mä otan lemmikit. Ja se on ihan hyvä lisäri. Siinä. Miksi sä laitat TVn päälle ja toi tyyppi meni eteen? Tule pois siitä estä. No, tää ohjelma on sit lapsille sopiva. Niin kuin, siis tälle, tietenkin se on mulle sopiva, koska se on vaan... no tietenkin se on sopiva. Se on kukkien hoito-ohjelma. Sä pidät kokea sitä kissaa sylissä. Miksi te pidätte koko ajan asioita sylissä? No niin, vihdoinkin sä vapaudit Pekkaa. Tarjoa illallinen. No tee vaikka niille... Onks oikeesti tää ainut asia, mitä voin tehdä? Hodari. Ai niin, se vaatii toisen levelin kokkaamisessa. Hetkinen, onks teillä kaikki okei? Okei, sulla on okei.
Hillittömän hauska. No on teillä hillittömän hauskaa. Ja sulla on nyt kaikki ihan normaalisti. Ja sulla. Jaha, mä en edes kerennyt lukea kaunis kuva. No mä katsoin, että meillä on. Miks mä oon laittanut viikatteen kuvan tonne seinälle? Okidoki. Kuvataan vielä hetki. Mä oon kuvattu jo 20 minuuttia. Ihan sama siitä. Mikä on tämä? Se revitty lehti. Oi kakka, mä olisin saanut töitä tosta lehdestä. Mut ei sitten. Se laittaa ihan jahota siitä, näyttää niin hyvältä. No, meillä on muuten tänään suora pizzaa. Näyttää siltä, että teillä kaikilla on hauskaa. Hieno ääniefekti kyllä. Tietenkin niin hauska. Ei me tiedä miten teillä lemmikeillä on. Oh no, patoutunut puruvimma. Mutta tiesitkö, että Simsinksä 3 päivää on 3 tuntia? Menikö se jotenkin tolleen? Taisi mennä. Kyllä se taisi jopa mennä niin. Eiku. 2 päivää. Joo, se menee niihin. Voi kamala, eli... Päivä 1. Eiku niin, mä olisin kuvannut tätä videota tunnin. 1,5 päivää kumminkin, joo. Hei, toivottavasti tykkäsitte. Mä jatkan täällä pelailumista ehkäpä, jos vielä haluun siis. Tai kuvan ehkä toisen osan tätä jo. Pää. Mutta kumminkin, mitä mieltä tuotte Sims 3? Onko Sims 3 hyvä peli vai onko sitä ihan huono? No se on ihan hyvä peli. Sitten tykkää joku on tuo WC:ssä alas tuosta prullauskulasta päätellen. Onko se Pekka? Pekkahan siellä. Mistä molemmat saatte näitä puraisuhommia koko ajan? Niinku... Liinahan se siellä. On vai onko? On se jo Liina. Pesee ne kädet. Mistä teillä on koko ajan hillittömän hauskaa? En mie tiiä. No, hei, kumminkin. Toivottavasti tykkäsitte. Ainakin tykkäsin. Itse ainakin tykkäsin siis kuvata tätä videota teille katsojille. Ja niin edelleen. Tämä kuvaaminen oli hauskaa. Ja mä toivottavasti tykkäsitte. Ja mä toivon, että mä en menetä tätä tallennusta. Että mä saisin edes tän tallennuksen pidetty itsellä. Ja siis tää on mun eka kerta, kun mä tällä tallennuksella pelaan. Mä vaan sisustin tän talon ja niin edelleen. Ja hei, toivottavasti tykkäsitte. Ja se olisi täältä erää. Moikka. Ja hyvää marraskuuta. Joulukin on kohta. Vink vink. Juu, ja hyvää isänpäivää kaikille vielä, joilla se jatkuu, jos te tätä videota tänään katsotte. Ja moikka. Moikka! Ja mä toivon, että piditte täältä Ramorjensta. Pum!